Jukka Salom on päivän videon aika ja tämä koskee nyt tällä kertaa MyBible raamattuohjelmaa tai appia, joka on tässä. Siinä on saatavissa 2400-3000 raamattua ja me kokeilen vähän katsoa paria venäjän kielistä, jonka latasin johtuen siitä, että mulla on venäjänkielisiä ystäviä ja kokeillaan sitten vaihtaa ne tänne näkyviin. Mä en itse osaa venäjän kieltä, mutta tänne Raamattulistaan on täytynyt ilmestyä nyt sitten jotakin venäjän kielisiä, jotka ilmaisee itsensä jollakin erikoisella tekstillä tietenkin. Ei näy vielä tossa, mutta täällä saattaa olla jotakin afrikan kielisiäkin. No on varma mitä noi on, mutta kuulostaa vähän nyt erilaiselta kirjaimelta. Ei vielä tuossa oikein ole yhtäkään, paitsi nuo nyt on semmoisia, että täytyy kai tarkistaa, mutta tässä on tämä minun raamattu valikoimani. Eikö mä nimestä tunnista yhtään venäjän kielistä? Se ei ole ihan helppoa, kun kirjaimekin on. Pitää katsoa nuo, mitä nämä on tuossa, että ei oikein nyt tuo, ei kuitenkaan nyt ihan kuulosta venäläiseltä, että olisiko nyt pakko olla noin nyt kuitenkin, että no. Valitaan nyt pari jaetta tuosta ja kopioidaan ne. Ja katsotaan tuosta, että miten käy, jos laitetaan tuonne Deep Language-kääntäjään ne. Oliko tässä ihan semmoinen, että se tunnistaa kielen? Katsotaan, mitä se sanoo siitä. Se vaan sanottu on tekninen ongelma. Se ei sitä sitten, se vaan sanoo, että se on kiinan kieltä. Se ei pitäisi olla kiinalaisia raamattuja täällä, mutta ei tuo yhtään venäjältä näytä tuo kieli. Mä toisen näköisiä ne kirjaimet, täytyykö sitä nyt sitten mennä katsomaan MyBiblella vielä. Jätetään tuo nyt silleen, että no, silleen kun on ja täältä modules. Ja raamattu on kaikkein tärkeimpiä. Täällä on jotakin hartauskirjallisuuttakin, mutta tuossa on russian. Tämä on mulla ilmeisesti niin kuin ruotsin tunnistaa, niin sitten se on ruotsiksi russian. No Bible modules, niin. Kieltaiset on sitten uusia, mikä on tullut sen jälkeen, kun sitä on viimeksi kukin katsonut, niin, eli päivityksiä tai uusia. Täytyykö ottaa tuosta nyt vain joku kokeeksi? No kyllä se noista tunnistaa. Nämä pysyy vakiona, nämä tällaiset nimet RSSTP, vaikka en ymmärrä tuota, mutta vuosiluvut selviää tuosta. Mutta on kuitenkin, jos on venäjän kielen intressi, niin täällä on, tää on lähde siihen, koska tämä ohjelma on venäläisen Denis Solkanin tekemä, niin nämä toimii täällä ja nämä on saatavissa. Eli näitä on 80, mä laskin eilen. No, otetaan tänne nyt joku, vaikka tuosta RSTM, niin se on tuon näköistä tekstiä 1993 vuodelta.
tuosta painan tota, valitsen, se tulee vähän harmaammaksi. Mulla on tosin tumma teema tässä, ei se ole sen kummempi. Se on Androidissa se tumma teema, tai tuossa apissakin. No niin, yksi on tulossa omaan kuppiin tuosta, ja sitten ladataan tämä yksi tuosta, hyväksytään. Näin, ja no sitten se vaan on siellä. Sitten kun tästä, tässä on tuo RSTM, niin on aakkosjärjestyksessä. No nyt näyttää niin kuin tuosta fontista päätöltä, että olisi venäjän kieltä. Semmoinen tulee itselle mieleen, että kannattaa varmistaa kuitenkin, että jos tätä käyttää jollakin tavalla kontaktissa venäläisten kanssa, jos haluaa todistaa, että Jeesus on Messias, Jeesus on Herra, Jeesus on pelastaja, parantaja, niin tuota, kannattaa kuitenkin varmistaa, että jaa, numerot menee sitten samoin. Ilmeisesti ne menee, mutta kyllä niin kuin englanninkielisessä raamatussa on joissakin kohtaa, että ne menee samalla tavalla kuin meidän suomalaisessa. Nähtävästi, kun tämä scrollaa näin, niin nämä tarkoittaa samaa nämä jakeet, mutta voi tuosta ottaa niin kuin pari jaetta. No nyt sitten tämä hyvillä mielin palvelu niin kuin Herra eikä ihmisiä tietää, että mitä hyvää kukin tekee. Senhän saa takaisin Herralta, olkoon orja tai vapaa. Noin kaksi jaetta, niin tästä voi tämmöisen koekäännöksen tehdä, joka on hyvä tehdä. Mä käännän tämän nyt tuolla Deep Languageillä sitten ja katsotaan, osaako se kääntää sen. Se ei välttämättä ole aivan niin, niin tarkka kuin mitä oikeasti raamatun käännös on, että kyllä tämä kuitenkin tarkoittaa ihan oikeat jakeet ja numerot on samoin, mutta on ehkä hyvä kuitenkin tarkistaa tällä tavalla. Mutta on mahdollista, että tässä olisi nyt nämä samat jaenumerot, mutta kuitenkin kun ollaankin tuollaisen kielen kanssa tekemisissä, niin se on hyvä. Mutta näin, tämä on sitten vaan käytettävissä niille, jotka haluaa tätä venäjän kielistä, ettei se ole sitten sen vaikeampaa. Ja sitten tietysti on semmoisia raamattuja, joita ei saa tämän kautta, ja sitten täytyy niin mennä venäjän semmoiseen PH4-sivulle, tai ei ole täydellinen osoite, vaan PH4 siinä lukee, mutta niin sieltä sitten monen mutkan kautta voi saada puhelimeen sitten lisää venäjän kielisiä semmoisia, mitkä ei ole tämän ohjelman kautta saatavissa. Mutta 80 raamattua kuitenkin on, että mahdollisesti niistä sitten löytyy joku, joka sitten on, niin kuin, joka tuntee noita venäjän kieltä tai noita käännöksiä, niin niistä sitten olisi sitten hyötyä. Että tämä on nyt vaan tässä, tämä ei tämän pidempi nyt sitten tarvitse olla tämä venäjän kieltä koskeva video, näin se vaan on käytettävissä. Tässä MyBible-apissahan on niin kuin lyhyet ja taikka pienet ja suuret valikot, ja ne suuremmat valikot kannattaa laittaa päälle, ainakin silloin tulee mahdollisuuksia nämä monet ikkunat. Ja tässä on tämmöinen scrollausmahdollisuus, että se menee tuosta tällaisesta ruksista, mikä on tuossa neljössä, niin se on valikko, ja sitä tapahtuu, joita nyt lähti jo yksi ikkuna pois, niin painaa sitä pidempään, niin siinä voidaan sitten valita, että synkronisoidaanko nämä, tai miten tässä niin kuin toimitaan näiden kanssa. Nyt nämä kaksi on synkronissa edelleen tässä. Ja no sitten tämä Bible Window oli semmoinen juttu, että tästä mennään mistä tahansa kolmen pisteen valikosta. Niin täällä on se Bible Window tuossa, niin sitä saa sitten taas tuon kolmannen. Ja edelleen sitten suomalaiset raamatut täällä on, tai jotain tuosta, missä on toi Toivo Koilo, niin Ne on kaikki F-illä alkavia, mutta muuten nämä raamatut on ihan sen käännöksen nimen mukaan sitten ihan niin kuin siinä aakkosjärjestyksessä. Vaikka että amppi on täällä melkein ekana. Niitä on saatavissa kirjona hyvin arvostetut raamatut, mutta kuitenkin sitten niitä saadaan vain yksityiset, ne pitää eriksensä hakea. Toivo Koilon suuri ilosanoma on kuitenkin suomen kielen tarkin perustuen tähän tekstusrekeptus alkukieleen, samoin kuin Nykin Semsissä ja KJV:ssä. Ja tuo keltainen nyt vähän kieli siitä, että siihen olisi tullut päivitys, eli kannattaa mennä katsomaan tämä TKSI tuolta, ihan mistä täällä voidaan ladata, eli mennään modules ja
No sitten tässä tapauksessa vaihdetaan sitten tänne Suomi. Katsotaan nyt, onko se sitten, ei mennyt ihan kunnolla. Onko se sitten, nyt löytyykö se Suomella vai Finnixellä, molemmilla löytyy PayPal Modules. Se on nyt semmoinen tilanne, että tämä ei näytä täältä, että jos joku haluaa tämän Toivokolon suuri ilosanoma tai Aapelin sairausolo uuden testamentin, niin musta tuntuu, että tämä ei anna niitä täältä enää. Että se on saatavissa vaan 38 raamattu ja sitten 38 alaviitteineen. Että se on siis aika kummallista, että Bibliakaan ei ole täältä saatavissa, Biblia 1776, mutta ota minun yhteyttä ja mä pyrin parantamaan sitä raamattumoduulien saatavuutta, että mulla on nämä kaikki niin kuin kuitenkin olemassa tietenkin nämä suomenkieliset, noin 10 suomi hiukan erilaista, niitä on hiukan monia versioita niin kuin alaviitteineen ja ilma ja tällä tavalla. Mutta on Raamattu kansalle ja Toivokolon suuri ilosanoma Aapelin sairausolo uusi testamentti ja Suomen tunnustuksena luterilainen kirkko, joka on pikkusen korjattu 3.8, mutta ei ole kovin paljon korjattu. Ja sitten 3 eri vuosisatojen bibliaa. No joo. Mutta tuo näyttää vähän erikoiselta toi, että se ei anna tuosta enempää. No, kuitenkin venäjän kielen osalta, niin se on nyt tällainen tämä, että siinä voi sitä käyttää, jolloin sitten Venäjän intressi onkaan kaikki silmattu ja Jeesuksen Kristuksen nimessä.